Multicraftin ihmeelliseen maailmaan. Seurana taas Mokbar. Mokbar, Mokbar, Mokbar. Niin kuin aina. Mokbar. Tällä hetkellä hän taistelee tuolla yön pimeyden olioita vastaan. Kyllä. Kartassa. Tai keräämme tätä kartan näkyvyyttä tällä hetkellä. Täällä on vaan suht pimeä, joten jonkinnäköisiä vastoinkäymisiä on luvassa. Se on hyvä lähtökohta, kun lähtee liikkeelle. Tää alkaa kuva video. Tosiaan, jos tämä jakso tulee ennen 16 jaksoa, ei kun 17 jaksoa, niin mä en kerro vielä tässä sitä uuden servun IP:tä, joka on suomalainen siis, ja multiplayer. Niin se tulee vasta sitten Minecraft Suomen yhteydessä. Tosiaan. Olisiko meillä mitään poliittista puheenaihetta tähän jaksoon? Joo, liittoutuneet siirtyy vaan niin, natsirintamaan ja samalla kun Neuvostoliitto etenee Stalingradista eteenpäin. Pitäisikö meidän käydä välillä ulkona? No. Kommentoikaa ja kertokaa mitä olette mieltä. Joo. Nyt niinku arvoksi kumpi voittaa. Missä? Niin, no, kuka menee ulos? Toisessa maailmansodassa. Aa, niin joo, siinäkin. Mä veikkaan, että Suomi yllättää. Joo, mutta niinku semmonen... Ehkä ensimmäinen kierros voi mennä vähän huonosti, mutta sitten kyllä me siinä lopussa niin tota tullaan. Jep. Se on ihan niinku pelaajista kiinni, et niinku... Jep. Niillä on taito voittaa, mutta onks niillä halu? Onks niillä sitten sisua, niinku sitten sanotaan? Noniin, jatketaan matkaa täällä. Sikoja löytyy aivan pilvipimein ja yksi rakas lammas, jolla onkin nenän tilalla sydän. En olekaan huomannut sitä. Tää mun teksturipäkki on niin rauhaa rakastava. Minkään takia tuolla on valoa? Ette koskaan arvaa, mä jo ehkä arvaan itse. Joo, siellä oli laavaa. Täällä on nykyään kyllä ihan sairaasti tämmösiä random mestoja, missä on yhtä kivaa laava. Niin. Tää on kyllä tämmönen pieni aavikko tämmösen lumimeston niin keskellä. No. Se on tommonen hehkuva, niin mä vaan niinku suunnilleen alan tuijottamaan sitä vaan, kun se on niin kaunis. Jatketaan taas tonne pohjoiseen päin. No, kaksi creeperi. Kaks. Hello, hei, tuu tänne missä mä oon. Okei. Mä löysin jotakin. Sä löysit jotakin. Aika mystistä. Se vähän räjähti viiveellä. Kato taas. No, itse minne se... Tohon suuntaan. No kun täällä on kaikki zombeja tässä matkan varrella, mä juoksittelen vaan karttakädessä ja tuijotan sitä. Vähän niinku ajaessa. Katso aina vaan kännykän kartasta, että mihin suuntaan pitää mennä. Tänään muuten ajoinkin vähän pieleen, kun oli tietyömaa tai jonkinlainen työmaa menossa siinä, niin siinä oli vaan, että bussit saa mennä, niin kyllähän mä siitä sitten ajoin. Tietysti. Muutaman muun auton perässä tietenkin. Tää se mun vika on ollut. Niin. Lähestyn sinua huimaa vauhtia. Hyppi. Hyppi. No niin, mä keksin hyvän päivän kysymyksen. Kuinka monella alkoi koulu eilen, toissapäivänä, tänään tai huomenna, vai alkoiko koskaan? Ja sekä myös, että alkoiko jossain uudessa koulussa. Esim. Niinku, kai te varmaan menette kaikki yliopistoon. Joo, sit mä tän niin sivistynyt shawani. Jep. Here I am. Lähellä sua, mutta en näe missä. Siinä. Mä löysin tästä vaan tämmöstä... Rakenteet. Rakenteet!
näin jenkiläisittäin. Hyvin jenkiläis. Zombi jossain, missä jossain. Ei näy missään. Mä olin taas vähän tuskin kirvestä tarvii täällä. Mullan alla. Täällä on aikamoisia luolastoja. Täällä on ihan salee spawneri jossain. Muuten niin varmaan onkin, koska tää kuuluu niinku pari zombia samaan aikaan. Tuppa setti tänne näin. Zombit. Etsi zombi, samalla löydät spawnerin. Mun loppu just. Creeperi. Onko täällä mitään? No, mä taisin juosta niitä pakoa. Jäätykoissa on yleensä aika matalalla ne spawnerit. Siinä niinku pinnasta voi melkein nähdä. Täällä on vaan jotain loputon kuilu. Miks tää kuuluu semmonen ääni, että zombi menettää? Helttii. Onks sun mitään hajuu? Ei. Sulla on enchantetut bootsit. Ne on niin koleet. Noniin, etetäs. Minkä takia ne kaikki zombit yhtäkkiä vaan delas? Mä tapoin. No jaa, sä löytin jostain. No ehkä täällä sitten ei ookaan spawneria. Sori, että ehdin innostua. Mä ihmettelin, miten se cobblestone teki siinä. Niin. Keskellä aavikkoa vaan. Outoa. Mä en oikeastaan tiiä. Että et oo vaan aikaisemmin rakennellu siellä päin. Pitäisköhän meidän piti laittaa seinälle jakso, niinku joku nimi parhaasta kommentista. Mä näin siellä aika hyvä joku kommentti. Joku kysy siellä, onks tää nyt se paras kommentti. Se oli kyllä vähän läpinäkyvä yritys. Niin. Mulla on kyllä ihan oma uusi seinä sitä varten. Pitäisikö meidän mennä sinne mestoille? Voidaan tutkia tätä. Mestaa sitten myöhemmin. No niin, matkataan sinne. Mä otin screenshotin, nyt tiedetään, voidaan katsoa kartaa mistä on. Okei, nyt sä saat kyllä taitava. Kyllä! Kiivetäs takas. Hei, on tässä spawneri jossain. Tässä on spawneri jossain ihan lähellä. Koska tässä on tätä kiveä. Mutta missä? Kato tässä, missä sä oot? Kato, tässä on tätä kiveä. Tossa, löytyy. They call me genius. Mä keksin juuri oman biisin päästäni. Me teimme sen tähän käteen. Tästä tää. Noin. Sori, mä vaihan meidän salaista. Mä löysin arku. Aika erikoista, että se oli niinku näin. Mä niinku käveltiin sen yli. Niin. Eiks tää pitäis olla toinenkin arku jossain? Mä voin niin vaan nyt yksikin olla vaan. Teimme sen. Jee. No niin, kiivetään sitten. Tullaan tähän leikkimään sitten myöhemmin. Joo. Kiivetään tästä ylös. Mä teen portaat. No niin, missä me ollaan? Katsotaan tästä. Me ollaan tossa ja meidän asunto tuolla. No kävelessä sinne mä katon sillä aikaa. Tän oikeastaan katkaistaan videointi vaikka hetkeksi, mä katon siinä samalla, että kuka se oli, joka jätti tosi hyvän kommentin. Näkemisiin. Näkemiin. No niin, nyt ollaan taas kotikonnuilla. Mokbergina niijailee. Tiesitkö, että hän on nainen? Ette varmaan arvanneet äänen mataluudesta. Tossa on toi tommonen torni, minkä Mokbari rakensi tarkempaan. Tarkemmin voi sitä näyttää sisältä päin sitten ensi jaksossa, mutta nyt en siis laittamaan ensimmäinen nimi. Mikä nimi me laitetaan sille hommalle? Nimien taulu. Nimien taululle. Olipa ovella nimi. Oh. Aika omaperäinen. Siellä se on.
itse jylhyydessään. Onks sulla kyltti? Ei, mutta voin tehdä semmosen tossa. Me ollaan sille. Sehän meni hyvin. Rakenna se. Jee, zombilihaa. Se näyttää niin hyvältä, mutta maistuu niin pahalta. Minecraftissa, ei siis oikeassa elämässä. No niin, ensimmäinen nimi mä voin laittaa sen jo ite. Sun pitää mennä tähän viereen niinku kyykkyy. Että tästä tulee tälleen aika ebin. No niin. Ensimmäinen. Laitaanko me tohon ihan keskelle? Vai vasempaan yläkulmaan? Vasempaan yläkulmaan. Joo. Ensimmäinen menee. Varmistetaan nimi. Vaikka tää on varmaan tullut tossa mun toisessakin sarjassa ensimmäinen kerran. Sampaksi 102. Sampaksi. Noinko se meni? Kerro. No ei. Sampaksi en 102. Noi. Se on siinä. Sampaks. Aplodit Sampaks hänelle. Olkaa. Hänen kaunista kommentistaan. Luetaanko vielä ääneen? Luetaan. Noniin. Ja lue. Te ootte tosi hyviä. Mun kamutkin tykkää susta. Te ootte parhaita koko maailmassa. Kaikki maailman ihmiset on varmaan samaa mieltä. Kyllä. Hymynaama. Lähdetetty yksi päivä sitten. Arvas oikein. Aivan erinomaista. Eli ensi jaksossa varmaan, mitäs me teemme? Pitäisikö tässä sillä spawnerille jotain? Spawnerille ei ole jotain, voisi kikkailla ja muistakaa tilata. Herää! No, mitä muistakaa tilaa ja niin ensi viikolla sitten tähän videoon. Tän videon paras kommentti pääsee tän Sambaksin viereen meidän nimien taululle. Kyllä. Joo. Mutta siis näkemisiin. Moikka!